Uudestaan olen varoittanut USA:n kansakuntaa tekemään parannuksen. Jos ette tee parannusta, niin isken Washington DC:tä Jumalan vihalla. Olen nähnyt massiivisen maanjäristyksen tulevan ulos tästä valtavasta kielestä. Kun olen käskenyt teitä tekemään parannuksen ja ette ole tehneet parannusta, näen massiivisen maanjäristyksen, joka tulee iskemään teihin, jos ette ole kuuliaisia ja tee parannusta. Uudestaan Herra pyytää parannuksen tekoa kaikissa seurakunnissa USA:ssa, kaikissa USA:n osavaltioissa. Koko kansakunnan tulee noudattaa kansallista parannuksen tekoa USA:ssa. Tai muuten tulen iskemään teitä massiivisella Jumalan tuomiolla. On massiivinen maanjäristys, joka tulee iskemään Washington DC:hen. Ja tuo USA:n kansakunta tulee kokemaan kieleni sanat. Ja kun kaikki tämä tapahtuu, tullaan tietämään, että Herran kaikkivaltian Jahven suu hän on puhunut. Se evankeliumi, jota he saarnaavat siellä. Se taivas, jonka tunnen, on pyhä taivas, Jumalan asuinpaikka ja vanhuskaiden koti. Sen tähden tänä hetkenä USA:n kansakunnan teitä on varoitettu. Olen varoittanut teitä profeetallisella kielelläni, peljättävällä ja hirvittävimmällä profeetallisella kielelläni. USA:n tulee tehdä parannus. Teidän tulee myös tehdä parannus, että olette johtaneet koko maailman harhaan. Saadatte väärää evankeliumia, joka hyväksyy synnin. Evankeliumissa, jossa naiset pukeutuvat miten haluavat ja homoseksuaalisuus on hyväksyttävää. Evankeliumi, jossa on valheita ja menestysteologiaa saarnataan. USA:n tulee tehdä parannus. Sen tulee tehdä parannus. Sen tulee tehdä parannus Jeesuksessa Kristuksessa, koska Messias on tulossa. Muistattehan viime kerralla, kun annoin teille varoituksen maanjäristyksestä tulossa, niin olin Puerto Ordazissa, Venezuelassa, kun osoitin sormeni pohjoiseen tällä tavoin ja sanoin, että se tullaan tuntemaan pohjoisen suurena maanjäristyksenä. Ja osoitin sormeni ja maanjäristys tulisi liikkumaan Etelä-Amerikasta pohjoiseen. Ja se täytyy sanatarkasti. Kaikki uutisankkurit toistivat sormiani tällä tavoin. Vain 2 viikkoa tuosta profetiasta Puerto Ordazissa, kun tulin takaisin Keniaan, niin tuo maanjäristys tapahtui. Profetoin sen jopa Keniassa samana sunnuntaina, kun se tapahtui yöllä. Joten tiedätte todella hyvin, että olen ravistellut USA:a maanjäristyksellä. Toisella maanjäristyksessä olen ravistellut USA:a, kun annoin heille 4 tunnin varoajan tehdä parannus ja sanoin, että sairaalaa tullaan ravistelemaan rajusti. Ja rakennusta ravistellaan ja ihmiset juoksivat pakoon sieltä. Ja näitte, kuinka John Hopkinsin sairaalaa ravisteltiin rajusti. Ihmiset juoksivat potilaat pakoon. Ja New Yorkia ravisteltiin rajusti ja ihmiset juoksivat pakoon rakennuksista. Tällä kertaa olen varoittanut USA:a. Tehkää parannus, pyydän, ja kääntykää pois synnistä. Seurakunnan USA:ssa tulee tehdä parannus, että he ovat opettaneet väärää menestysteologian evankeliumia. He ovat sanoneet ihmisille, että voitte kylvää siemenen ja sadonkorjata hyvän elämisen. Sadonkorjata rahaa, kylvää siemenen ja saada menestystä. Entäpä ne köyhät, joilla ei ole rahaa? Ketä Jumalaa USA saarnaa? Herra puhdistaa nyt Herran huonetta. Ja USA:n tulee tehdä parannus. Homoseksuaalisuus siinä maassa vaatii kansallisen parannuksen teon. Seksuaalisinty seurakunnassa, jossa ylistysjohtajat, tytöt ja naiset seurakunnassa voivat maata miesten kanssa miten haluavat ja pastorit eivät pysty nuhtelemaan heitä. Nyt Atlantassa, Georgiassa, Chicagossa, tuulisessa kaupungissa, Kaliforniassa, koko matkan länsirannikolle San Franciscoon, kaikkialle. Teidän tulee nyt tehdä parannus koko matkan Alaskaan, alas Floridaan. Se on Sodoma ja Gomorra, jonka näette Floridassa. USA:n seurakunnan tulee tehdä parannus, että se ei ole loistanut Kristuksen valoa tuossa kansakunnassa. Herra on pyytänyt teitä palaamaan, käskenyt teitä palaamaan Jeesuksen ristiin ja veren evankeliumiin. Kuinka rohkenette lähteä pois Jeesuksen evankeliumista niin pian ja sivuuttaa Jeesuksen risti niin pian? Tulen iskemään teitä massiivisella maanjäristyksellä, jos ette tee parannusta ja tullaan tietämään, että Herran suu on puhunut. Olen nähnyt sen päivän, jolloin tuo maanjäristys tapahtuu, ja ihmiset juoksivat USA:ssa ja sanovat, Herran väkevimmät profeetat, pyydän. Olen nähnyt, kuinka ihmiset juoksivat tuona päivänä, kun se tapahtuu. Se tulee tapahtumaan, jotta tulette tietämään, että aika on ohitse, ja että Messias on tulossa. Muistakaa, että Herran tuomio on vieläkin tulossa USA:aan. Muistakaa, että Jumalan kaikkivaltion tuomio, jonka puhuin, tulossa USA:aan. Olen nähnyt sen.
Olen nähnyt sen tuossa unessa, kun Herra pyysi minua kääntämään kasvoni. Olen kasvokkain USA:n kansakunnan kanssa. Ja tuona hetkenä todella, todella massiivinen maanjäristys iski USA:an. Muistakaa, kuinka tuo maanjäristys tulee tuhoamaan kansallisen katedraalin Washingtonissa. Se tulee tuhoamaan yhden puolen siitä. Tuo maanjäristys tulee tuhoamaan puolet Capitol Hillistä. Sen kupolin olen nähnyt sen halkaistavan kahtia. Tuo maanjäristys tulee tuomaan alas Washingtonin monumentin. Ja tuo maanjäristys tulee myös ravistelemaan Valkoista taloa todella rajusti, kunnes näin veden tulevan Valkoisen talon alapuolelta. Joten muistakaa todella hyvin, että olen puhunut Herran tuomion tulevan USA:an, Herra Kaikkivaltias, unessa. Hän pyysi minua langettamaan tuomion tuon kansakunnan ylle homoseksuaalisuuden tähden, joka on laillistettu siellä, sekä aborttien tähden, niin monia vauvoja tapetaan siellä, ja sen mädäntyneen seurakunnan tähden, seurakunta USA:ssa on luopioseurakunta, langennut seurakunta, joka saarnaa menestysteologiaa, he ovat hyväksyneet synnin, he ovat unohtaneet, että Jeesus on pyhä, ja että seurakunta, jonka Jeesus synnytti Golgatalla, on pyhä seurakunta, joka on ristiinnaulannut lihansa. Mutta seurakunta USA:ssa on seurakunta, joka vaeltaa lihassa. Se on synnissä. Naiset ja miehet makaavat keskenään ilman avioliittoja. Homoja vihitään avioliittoon ja seurakunnassa ja heitä voidellaan. Olen siis puhunut sodan, jonka näette Ukrainassa juuri nyt. 11. tammikuun 2021 profetia. Ja jälleen 3.1. heinäkuuta 2021 profetia, ennen kuin ne täyttyivät tänä vuonna. Ja sama kieli on puhunut todella ankaran tuomion tulossa USA:n. Ja tuossa unessa Herra kääntyi. Herra pyysi minua kääntämään kasvoni USA kohti ja osoittamaan heitä vasemmalla profeetallisella kielelläni. Ja silloin näin massiivisen maanjäristyksen iskevän tuohon kansakuntaan, erityisesti Washington DC:hen. Olen nähnyt todella massiivisen maanjäristyksen. Se tulee ravistelemaan ylösalaisiin, kun se ravistelee Valkoista taloa. Se ei tule ravistelemaan sivuttain, vaan ylösalaisiin. Se tulee olemaan todella ankara maanjäristys. Se tulee ravistelemaan ylösalaisiin, ei sivuttain. Tiedän kaikki yksityiskohdat, ja kun osoitin sormellani Washington DC:hen, se tuhosi Washingtonin monumentin ja tuhosi puolet Washingtonin katedraalista, ja se tuhosi osia Capitol Hillistä ja rajusti ravisteli Valkoista taloa, ja vettä tuli Valkoisen talon alta. Herra on vienyt minut jopa Valkoiseen taloon. Olin siellä. Herra laittoi minut sinne. Olin istumassa siellä, kun ihmiset juoksivat, vettä tuli ja ihmiset juoksivat paniikissa. Joten jopa tänä aikana, kun Herra puhuu herätyksestä, joka on tulossa Keniaan, niin muistakaa, että olen puhunut tuomion, Herran tuomion, joka on tulossa USA:an. On tarve parannuksen teolle. Kieleni sanat. CV:ni voitte nähdä Ukrainassa. CV:ni voitte nähdä koronaviruksessa. Joten USA:n tulee tehdä parannus. Tehkää parannus ja kääntykää pois synnistä. Kaikkien USA:n pastoreiden tulee tehdä parannus. He levittävät väärää evankeliumia, väärää kristillisyyttä, valheellista kristillisyyttä maailmanlaajuisen kristillisen TV:n kautta. He sanovat, että voitte elää, miten haluatte, voitte elää synnissä.